Moi, mä oon Janne K. Jääskeläinen ja tää on Korporaatiot kuntoon lyhyt videosarja. Vuosien varrella on tullut nähtyä työelämässä kaikenlaisia sekoilijoita. Yksi varasti firman vessapapereita, toinen kuivasi hikiset lenkkivaatteet toimistolla, kolmas pyysi palkankorotusta, koska uusi puoliso oli kalliimpi kuin odotti ja eräskin halusi oman lemmikin firman taseeseen. Ja nämä on vaan murto-osa kaikista niistä, mistä voi kertoa julkisesti. Jos jollain työntekijällä on yksi ongelma, niin sillä on yleensä useampia ongelmia. Auktoriteettiongelman kaverina on usein ongelmia ajankäytön ja käytöstapojen kanssa. Ja jos taas työntekijällä on ongelmia aikataulussa pysymisen kanssa, sillä on yleensä myös ongelmia lupausten pitämisen, luotettavuuden ja monen muun asian kanssa. Ongelmat ei tosiaankaan tule ikinä yksin. Näistä tyypeistä tietenkin pääsee eroon nopeiten antamalla potkut kaikkein pahimmalle naputtajalle. Se on yleensä se sama tyyppi, joka valittaa jatkuvasti ja alisuoriutuu muutenkin. Yrittäjät vaan usein liian kilttejä ja antaa ongelmia mätiä liian pitkään. Valitettavasti ongelmatapauksien kanssa tilanne harvoin paranee itsestään, joten vaikeiden päätösten tekemistä ei kannattaisi hirveästi odotella. Kiitos kun katsot videon ja jos tykkäsit, niin pistä kanava tilaukseen. Uutiskirja voit tilata nettisivujeni kautta osoitteesta jannejaskelainen.fi. Kassakuohuja ja tulostulvia.